Mutta sitten vielä, että rupeaa näkeen vähän niinku kauppakassikäyttöön jääneessä kulkurikympissä, joka silloin oli vielä äskettäin yksivaihteinen jalkajarrullinen kustomi. Ja tämmöisessä rupeaa näkeen randomahdollisuuksia. Siinä on jo jotakin. No se on Tapio Tei, terve moro hei! Harjoituksen aihe tänään Tuusulajärvi ympäri entisellä kulkurikympillä, nykyisellä matkamiehellä. Tervetuloa kyytiin! Uusvanhasta pyörästä videosaakaa vääntäessä tuli selväksi edellisissä episodeissa, että hyvä tästä tuli, ei valittamista. 3 vaihdetta, toimii hienosti. Sen jälkeen erinäisiä iltalenkkejä viikolla heittäneenä totesin, helppo pitää tuosta about 20 matkavauhtia pyörällä. Kakkosvaihde päällä on semmonen oikein mukava tasaisella ja ykkönen on kuin Ralekin vanha retrovaihde huomioiden tämän pyörän painon. Eli jotenkin semmonen vähän niinku Genesis Day Onein ja Ralekin Opt Soitemelkin välimallipyörä. Tässä kävi sillain, että vanhan pyörän kustomo, joka lähinnä on tuossa kauppakassina palvelu, siitä tuli kuin uusi. Nyt on todettu tuossa viikolla, että jonkunlaisia vauhtia tällä pääsee, mutta entäs kun lähdetään tommonen 60 kilsaa polkimaan. Tuttu reitti tuonne järven päähän, kun minut tästä vie seuraten vanhaa Tuusulantietä. Siinä on muutama mukava nousu. Mä pääsen testaamaan, miltä tuntuu sotkea tällä nykyisellä Nexus-vaihteella 1 tätä teräsrunkoa ylämäkeen. Ei varmaan kevyttä. Sitten tonne taakse mä oon ladannut vähän painoa, pari juissillekaa ja U-lukon. Mitäs muuta siellä oli? 4 Karjalan piirakkaa. Ja tämä rautakaivos painaa jo niin paljon, että ei se siinä kokonaisuudessa enää pikku lisäpaino tunnu missään. Eli siksi tulen saamaan aivan todenmukaisen kuvan tänä sunnuntaina syyskuun loppupuolella 25. Miltä tämä nykyinen 3-vaihteinen matkamies randonneur-tyyppisessä ajossa tuntuu. Jos Espoo 200 sille lähettäis, niin osa mäistä käveltäs jo heti alkumatkasta. 11 kilsaa takana ja edelleen tuntuu realistiselta ajatukselta kiertää Tuusulajärviä ja palata tätä samaa siirtymäreittiä maaliin. Ainut vaan, että putkihuivi päässä saattaa olla vähän liian lämmin. Voi olla, että siitä luovun. Ja kiitos edistyksellisen videomuokkausteknologian, putkihuivi hävisi nopeammin kuin uskotkaan. Ei täällä silti enää kesää ole. Polokesä on lämmin kuitenkin. Mätäkiven mäki. Sen huipulla 14 kilsaa mittarissa. Aha, kaltevuus 5%. Paljonko tämä pyörä painoikaan? Nyrkkisääntönä voitaneen pitää sitä, se mikä tällä pyörällä on polkien tehtävissä, menee vähän kevyemmillä vatteilla, joutuisammalla kalustolla, vähän liukkaammat renkaat alla. Välissä mä oon vaan miettinyt, että joskus olisi kiva harrastella semmoista randonneur-tyyppistä ajelua ilman mitään kortteja ja aikarajoja. Niin sanotusti yksinkertaisesti pyöräilemällä paikasta toiseen. Siihen tämä sopii. Näiden 14 kilsan perusteella ei tämä ihan ilmatteeksi kulje.
Kylläpäs tänään pyöräilijöitä säällä siunataan. Järveselkä kimmeltää siihen malliin, että ilman aurinkoplekseja jo vallaa häikäisee. Meinaa häikäistä jo nytkin. Tällainen on tyypillinen järvenpääläinen keinupenkki. Tauon aikana aurinko oli pilvessä ja se rupeaa heti paistamaan, kun pyöräily jatkuu. Silloin menee asiat oikein. Kaikenlaisia kokemuksia tulee kerättyä. Tarkoituksena edetä pitkää matkaa maltillisella nopeudella, lyhyinä pikaisilla tauoilla. Eväät tarakkalaukussa. No istahtaa alas, avaa tarakkalaukun nopeasti, nappaa sieltä evästä, syö ja juo. Sitten sama toisinpäin, eväät tarakkalaukkuun, laukot kiinni ja matka jatkuu. Se mitä pitäisi vielä kehittää, niin mahdollisuus syödä ja juoda matkaa aikana, mutta siis niin kuin sanottu, eihän se vaadi muuta kuin runkolaukun ja juomapullotelineen tonne viistoputkeen. Vanha kunnon Blackburnin runkolaukku jo löytyykin. Tarranauhoilla vaan tuonne kiinni ja se on siinä. Juomapulloteline se värkätään sitten kun vihtii ja kerkiä. Hyrylässä jälleen siirtymätaipaleella kotimatkalla. Järvi kierretty onnistuneesti keräten kokemuksia matkamiespyörästä. Kohta sopivasti 45 kilsaa mittarissa, kun tästä lähiöstä pääsen ulos. Se on ollut semmonen 15 ja juomatauko. Aika jämpti semmonen taukoaikataulu. Minäkin tämä fillarikas kyllä pitää ollakin. Eipä siinä nautintoa joka polokaisu, varsinkin sitten kun jalkansa lämpimäksi sai. Se otti aikansa, mutta kannatti. Se mikä oli tänään harjoituksen aiheena saatiin hienosti vietyä loppuun, kun mä oon kohta kotona ja 700 metriä vaille 60 kilsaa mittarissa. 18,3 kokonaiskeskinopeus. Seuraavassa matkamiespyöräaiheisessa videoblogijulkaisun tekeleessä varmaankin nähdään jotain sellaista, kuinka mahdollistetaan se, että tämän pyörän selässä oleva matkustaja pystyy hyödyntämään pyörän satulassa vietetyn ajan myös syömistä ajatellen. Jos oikein hurjaa olla, niin saatamme jopa juoda vauhdissa. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän pyöräilyaiheisen videon tekeleen. Toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!